Moi, mä oon Saana ja mä opiskelen somegururyhmässä. Mä hain koulutusta, joka yhdistää visuaalisen tuottamisen ja markkinoinnin, ja mä halusin myös mahdollisuuden luovaan tuottamiseen. Mä kuulin tästä paikasta muutamalta mun tutulta ja sit kun mä tulin haastatteluihin ja sain kuulla tarkemmin, mitä tää koulutus pitää sisällään, niin mun tuli heti semmonen olo, että tää on mun juttu, tätä mä haluan tehdä. Tää on ollut paljon laajempikin kuin mitä mä odotin, että mä oon saanut tosi monipuolisen osaamisen tälle alalle. Ja se oli ihan mahtavaa, että sai tehdä ihan oikeiden asiakkaiden kanssa töitä ihan koulussa jo, että sai tehdä oikeita projekteja. Et mä oon seuraavaksi tekemässä yhden lehden taittoa, mihin tulee 28 sivua. Ja mä sain tehdä Facebook-kampanjan Sonatan ja Morpiksen keikoille Facebookiin. Mun mielestä se on ollut tosi hienoa, että kun on tehty oikeille asiakkaille töitä, niin siinä on kuitenkin ollut aina se opettaja, jolta on voinut kysyä neuvoa ja apua tarvittaessa. Että tässä on saanut kosketusta ihan oikeaan työelämään, mutta on kuitenkin saanut sen tarvitsemansa avun. Ja mun on tosi helppo suositella tätä koulutusta kenelle vaan, joka on kiinnostunut graafisen suunnittelun tuottamisesta ja ylipäätään sosiaalisen median mainonnasta. Että on ihan mahtava koulutus, mä tykkään.